tästä viitossa tuota Warnstrenin kanssa vähän kanoja kasvateltiin Miken kanalla ja... No, onhan siinä nyt jonkun verran. Ei kun vaan pieksemään. Luutti miekka. Oho! Vähän innostui liikkaa, tuli vähän lyöttyä. Vähän viljäkin, mutta tota... Sauhuttiin lähti seinistä niin innokkaasti. Pyöritään tässä. Joo, kyllähän sitä luuttimiekalla irtoo totta kai tuota tavaraa vähän, että... Varmaan osa meni myös vilin taskuihin, mutta... Kyllä.